Morjesta kaikille. Se olisi taas Cloudopy Gamer täällä. Ja tänään me tehdään uusi tutoriali vuoden takaa. Anteeksi siitä. Eli tänään me näytetään, miten saada ilmaisia maksavia sovelluksia ilmaiseksi. Ja niin, ensin menette vain Googleen. Sitten kirjoita update. Sitten tuolla niistä update. Painakaa siitä. Sitten paina install free now. Tässä on tämmöisiä juttuja, mitä pitäisi olla. Eli minulla on Unknown Soldiers. Kyllä näytän sitten, että minä itse asiassa näyttää minkälailla sen saa. Siis pois, eli tällainen turvallisuus. Tää tuntemattomat lähteet. Laitetaan se pois nyt hetkeksi. Että näemme, miten pitää tehdä heti. Olet päässyt, eli mennään takaisin selaimeen. Niin. Joskus latata tuossa. Noin. Sitten sen pitäisi tulla. Sen tietysti olisi mutta en ole vielä latannut ihan. Nähdään ihan kohta, kun se on latannut. No niin, nyt se latausi, joten painakaa vain sitä siitä. Painakaa. Tämä tulee, jos sinulla ei ole tuntemattomat lähteet. Eli painakaa asetukset. Sitten painakaa tuntemattomat lähteet. Voit laittaa tämän päälle, mutta minä pidän sitä ikuisesti noin päälle. Sitten se tulee tämä. Painapa seuraava ja asennu. No sitten asentuu update. Sitten kun näette, on valmis. Ja sitten katsotaan mitä minulla ei ole. Country Dashia minulla ei tällä hetkellä ole, vaikka sen olen ostanut. Niin, otetaanpa se täältä updateista. Sitten täällä on näitä, voi painaa vaan ohita. Siinä voit katsoa niitä, jos haluat. Sinulla ei ole pakko rekisteröityä tai kirjautua. Nyt voit vain tänne. Kirjoitetaan esimerkiksi Country Dash. Kaikki sovellukset ei toimi, mutta useampi toimii. Onko tässä? Tässä on jo oikein tässä. On browsi ja sitten aloitetaan. Toisi selittää tämänkin. Eli en tiedä tuleeko aina tämmöinen, mutta tämä on Dash. Sovelluksen.
Tämä oli joku feikki. Feikki vai tulossa. Mutta sen pitää etsiä oikea peli. Esimerkiksi Minecraft. Jotain semmoista, mutta tuolta joku huijaus vain. Tästään. Etsi oma syvä vain. Oman pelissä haluat. Eli tämä video olisi tässä. Moi moi katsojat.